Moi kaikki, se on Tuuliviiri eli Iida täällä. Ja videon idea ei nyt ollut, että tää on face reveal video, mutta saatte tässä samalla nyt face revealin. Eli täältä mä näytän. Mutta videon idea. Kun mä oon tässä, tuli tässä mieleen, että kun olen käynyt tässä Jeren keikoilla, on ollut 13 keikalla, nyt tulee kuun lopussa 14 keikka, niin mulla on tässä, kun on keikkoja käynyt, niin on kertonut niin kuin lemparikeikkoja. Niin mä ajattelin, että voisin kertoa tässä videossa mun top 4 tai top 5 lempparikeikkaa. Ja niin kuin vähän kertoa, että niin kuin, miksi. Ja silleen niin kuin kertoa vähän, että mitä niin kuin, tai mikä niissä keikoissa on ollut niin hyvää, että niin kuin siitä on tullut semmonen yksi lemppareista. Niin mennään videon pariin. Okei, mennään ekan keikan pariin. Eli ykkösenä Eurodisco, eli Jeren uran isoin keikka. Ja se oli tossa toukokuussa tosiaan, ja siis oikeesti mä en pysty sanoin kuvailla sitä kokemusta. Että ne, jotka ei ollut siellä, niin se on tosi vaikeaa selittää niinku minkälainen se oli oikeesti. Ja siis pakko nyt sanoa se, että mä en ole vieläkään päässyt siitä yli, ja tulee tässä kuussa 3 kuukautta. Mä oon siis vieläkin niin kuin henkisesti siellä. Koska se oli aivan älytön kokemus, siis herranjestas. Eihän tuommoista keikkaa ei tule enää ikinä. Se oli siis... Ja voin uskoa, että oli Jerellekin ja Jeren crewllekin ihan siis aivan älyttömän upea kokemus. Ja Jere siellä sanoikin yhdessä kohtaa, että tää on varmaan sen elämän upein kokemus. Voin uskoa. Ja oli varmasti faneillekin ja niille, jotka ei ollut faneja, niin niillekin varmaan niiden elämän upein kokemus. Se oli tosiaan loppuun myyty. Sinne myytiin 10 000 lippua. Myytiin sitten niin kuin pari tuntia ennen keikan alkuun myytiin sitten loppuun. Ja aivan varmasti siellä oli ihmisiäkin, jotka ei ollut aikaisemmin nähnyt Jereä tai ei ollut vaan faneja. Että on kuunnellut, mutta ei ollut vaan faneja. Niin aivan varmasti, ja tuli varmasti useakin faneja siellä sitten. Se oli vaan niin upea kokemus. Sitä ei voi voittaa mikään keikka, niin se on ehdoton ykkönen. No, sit kakkosena viime vuoden Nordis, eli Helsingin jäähallilla oleva tää keikkavenue on nimeltä Nordis. Jerellä oli siellä viime vuonna keikka. Se oli aivan älyttömän ihana. Mä en tiedä, se fiilis vaan siellä keikalla oli vaan jotenkin ihana. Ja kun Kärtsä veti siis 3 extra biisiä, sehän kesti 20 minuuttia kauemmin se keikka, mitä normaalisti keikat kestää, Jeren keikat. Ja sit se pääsyy, minkä takia tää oli niin ihana. Näin Jere ekaa kertaa face to face sen keikan jälkeen. Se oli siis, mä näen vieläkin sen hetken, kun mä voin nyt demonstroida. Mentiin mun kaverin kanssa siis sinne niinku jäähallin taakse, koska mun kaveri, tai no paras kaveri, se tiesi niinku, missä me voitais nähdä Jere. Niin sitten me mentiin sinne jäähallin taakse. Eka se tuli Härtsä sen autolla. Mä olin tästäkin jo silleen, että heräjästäs. Se astui sen autosta ulos, sit se oli halit. Sit se meni yhtäkkiä sen takakonteille. Me oltiin mun kaverin kanssa vaan silleen, mitäköhän nyt tapahtuu. Sit se tulee sieltä 2 merch-paidan kanssa ja Jere mukien kanssa. Eli me saatiin siitä ilmatteeksi Härtsän merchia ja Jeren merchia. Me oltiin silleen, Ja mä varsinkin, koska niinku, kuka fani on saanut Härtsältä tai en oo saanut Jereltä ilmasta merchia, mutta kuitenkin Härtsältä ilmasta merchia, silleen niinku tälleen ihan kasvatusta. Se oli silleen, wow. No, mä olin tosiaan, kun mä olin siitäkin jo silleen herranjestas, niin siitä Jere tulee sieltä sen autolla. Sitten se laskee sen ikkunan vaan silleen, moi. Mä avasin silleen, onks tää totta? Näeks mä unta? Siis se oli kyllä semmonen kokemus, että hei. Se kyllä jää ikuiseksi ja tuun muistaan sen hetken aina. Se oli ihana. Et joo.
sen takia tää on ehdoton toka lemparikeikka. Sitten kolmanneksi lempparin keikan. Niin, kolmantena laivakeikka, mä sanon cruisekeikka 24. Siis sekin oli aivan ihana. Päästiin näkeen Jere silleen ihan niinku oikeasti läheltä, koska se oli niinku pieni se lava ja sit se oli se niinku aita, turva-aita niinku lähellä sitä. Niin, päästiin näkemään Jere silleen oikeasti lähellä. Ja sielläkin se fiilis oli vaan niin ihana. Mä en tiedä siis, muutenkin siis laivakeikat on aivan älyttömän ihania. Mua vähän itkettää, että Jerellä ei ollut tänä vuonna laivakeikkaa. Mut mä kyllä ymmärrän, koska laivakeikat on artistilla vähän vaikeita. Mut silti, laivakeikat on kyllä ihania. Ja siis oikeasti se keikka varsinkin siis oikeasti ailaa. Siitä jäi kyllä ihanat muistot. Ja joo, ei siitä ehkä sen enempää. Ei tuo ainakaan nyt mitään muuta mieleen, mitä pitäisi sanoa. Okei, sitten 4. keikan pariin. Tän vuoden Nordicsen keikka. Okei, no tänä vuonna se ei ollut Jeren oma keikka. Oli tää supersunnuntai. Mutta Jere silti oli siellä. Ja se ei kyllä haitannut menoa se, että ei ollut Jeren oma keikka. Koska sellekin tuntui ihan, että se olisi ollut Jeren oma keikka silloin, kun Jeren keikka alkoi. Mutta se oli siis kans ihana. No, Jeren keikat on yleensä tosi ihania, mutta jotkut keikat on aina vaan niinku toiseen ihanempia. Ja tää oli kyllä kans älyttömän ihana. Ja pääsin tuollakin keikalla näkemään sitten Jereä keikan jälkeen silleen nopeasti. Ja siis mikä ihanenta, Jerellä oli ihan älytön kiire, mutta se silti jäi ottaa yhteiskuvia niinku fanien kanssa. Jere on maailman ihanin sen fanien kanssa. Siis mä alkaa itkettää, kun mä edes aattelen. Siis se on aivan älyttömän ihana. Niille, jotka on nähnyt Jereä face to face, niin sitten kun näette, jos jonain päivänä näette, niin sitten näette, kuinka ihana se on fanien kanssa. Siis oikeesti. Mut joo, toikin keikka tulee jäämään kyllä mieleen ikuisiksi ajoiksi. Sitten mennään vikan keikan pariin, eli Soundfest Lahdessa. Se oli mun synttärikeikka, koska mulla oli synttärit niinku 9.6. Eli silleen niinku, se oli niinku synttärijätkot. Mikä olisi parempi tapa viettää synttäreitä etukäteen kuin keikka? Ai että, se oli ihana. Mullahan oli siellä siis kyltti mukana, että mulla on synttärit 2 päivän päästä, että olisiko joku pikku synttärilaulu. Sitä ei lukenut siinä kyltissä, mutta se oli niinku se idea. Mut Jere ei nähnyt sitä, koska jollain mulla oli kyltti. Niin se vesi Jeren huomioon, mutta it's fine. Ehkä ensi vuonna sit. Mut se oli aivan ihana keikka. Varsinkin kun se oli niinku tolleen 2 päivää ennen mun synttäreitä, niin aivan ihana. Ja joo. En tiedä. Nyt ei tule muuta mieleen, mitä pitäisi sanoa. Mut tässä oli tää mun top 5. Toivottavasti nautitte tästä. Tuo oli nyt vähän erilainen video kuin mun muut videot, mutta I guess se on ihan hyvä, että tulee vähän vaihtelua. Niin toivottavasti tykkäsitte ja nähdään sitten taas ensi videon parissa.